Tervetuloa Hartola Golfiin ja Linna Hotelliin. Mä haluan toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi ja tällä videolla saatte vähän esimakua, mitä kaikkea kivaa täällä voi tehdä. Tätä paikkaa voi kun rakastaa ja mä oon täällä kaiket päivät töissä. Tulkaa ihmeessä kaikki pelaamaan, koska tää on Hartola. Hartolassa löytyy tekemistä niin perheille, firmaporukoille, kaveriporukoille. Meillä on hotelli, kiva ravintola, huippukenttä ja kiva terassi, missä voit päättää päivän. Ei muuta kuin tervetuloa! Det er helt tøft denne starten her. Du ser her borte også over vattnet. Det er stilig. Vähän liian pitkä mulle, mutta aina välillä onnistuu. Te olette nähnyt nyt, mitä kaikkea hienoa Hartolasta löytyy. Ei muuta kuin yhteystiedot ylös nettisivuilta ja varaamaan aikoja jo ensi kesäksi. Tervetuloa! Moi moi!